Terve kaikille! Mun nimi on Jean ja tervetuloa Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ja Oimaan käyttöönottokoulutukseen vammaispalveluiden tukihenkilöiden näkökulmasta. Tästä löytyy meidän tämän päivän ohjelma. Käydään muutama osio tästä materiaalin puolelta läpi ja sitten siirrytään Oimaan palveluun demoympäristöön katsomaan, kuinka tämä toimii. Yleisesti, mikä on Oima? Oima on selainpohjainen verkkopalvelu, jonka avulla Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Hoitaja tai palkkionsaaja voi käyttää Oimaa kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin, esim. Tietokoneella, tabletilla tai kännykän selaimessa osoitteesta oima.fi. Jotta Oimaan voi rekisteröityä, tulee olla pääsy internettiin sekä toimiva sähköpostiosoite sekä välineet vahvaan tunnistautumiseen. Mikäli sähköisiä järjestelmiä ei ole mahdollista käyttää, ilmoitat hoitosuhteeseen liittyvät asiat samaan tapaan kuin ennenkin, eli hyvinvointialueelle. Oima-palvelu tarjoaa sähköisen väylän omaan hoitosuhteeseen liittyvien ilmoitusten tekemiseen. Näin ollen se vapauttaa aikaa muihin tärkeimpiin asioihin. Oimassa voi näppärästi ilmoittaa hyvinvointialueella hoitojaksojen tietoja, kuten pidetyt vapaapäivät sekä mahdolliset palkkionmaksuun vaikuttavia asioita. Näin ollen ei tarvitse muita reittejä kautta ilmoittaa hyvinvointialueelle näistä asioista. Katsotaan seuraavaksi tilin luominen ja sisäänkirjautuminen Oimaan. Ensimmäisenä mennään minun.oima.fi-sivuille, josta näkyy tämän näköinen ikkuna. Ja täältä luo ilmainen tili-linkki. Siitä kun klikkaa, niin päästään luomaan tili. Tilin luomiseen tarvitaan käytössä oleva toimiva sähköpostiosoite. Ja se laitetaan tähän sille varattuun paikkaan. Ja salasanaksi, jotta saadaan mahdollisimman vahva salasana, niin hyvinvointialue suosittelee vähintään 15 merkkiä. Myös Oiman puolelta on vaatimuksia, jossa tulee olla vähintään 8 merkkiä, vähintään 1 numero, 1 iso kirjain, pieni kirjain ja erikoismerkki. Ja kun nämä ehdot täyttyy, niin nämä rastit tästä muuttuu vihreäksi väkäseksi. Tämän jälkeen tuosta voi klikata Luo tili. Tämän jälkeen tulee tämän näköinen näkymä. Tässä pyydetään linkittämään tili Visma Connectiin. Ja tästä tulee klikata Kyllä, linkitä sähköpostin EID-hen. Tämä vahva tunnistautuminen tehdään ensimmäisellä kerralla varmistaaksemme, kuka on luomassa tiliä palveluun. Samalla varmistamme, että sopimukset, palkkiot ja kaikki muu yksityinen tieto menee varmasti oikealle henkilölle. Tämä oma pankkitili ei siis tosiaan linkity Oima-palveluun kyseisessä prosessissa. Ja kun painaa Kyllä linkitä, niin päästään eteenpäin. Tämän jälkeen tulee tämän näköinen ikkuna. Tässä kohtaa voi tunnistautua palveluun mobiilivarmenteella tai verkkopankilla. Mikäli haluaa tunnistautua verkkopankilla, niin tästä voi valita oman pankin kuvion. Tunnistautumisen jälkeen sähköpostiin tulee viesti Visma Connectilta ja siinä viestissä on 6-numeroinen turvakoodi. Tässä kohtaa ei kannata sulkea sitä Oiman sivua, vaan avaa täysin uusi välilehti tai ikkuna, jossa avaa sen sähköpostiviestin. Ja sähköpostiviesti tulee näyttämään kutakuinkin tältä ja sieltä löytyy tuo turvakoodi ja se kannattaa poimia talteen. Tämän jälkeen palaa sinne Oiman sivuille ja sen poimitun turvakoodin voi syöttää tähän tarkoitettuun paikkaan. Sitten seuraavaksi voi painittaa linkitä tili, jonka jälkeen tulee ilmoitus, että tili on linkitetty Visman tiliin. Ja tämä toiminto on täysin tietoturvallinen.
Pankkitunnuksesi eivät tule tämän myötä liittymään Oima-tiliisi. Bank-ID-teksti viittaa ainoastaan siihen, että olet tehnyt vahvan tunnistautumisen pankkitunnuksillasi. Jatka nappulasta päästään eteenpäin. Tämän jälkeen, kun ollaan kirjauduttu Oima-palveluun, ensimmäisenä kysytään, missä roolissa halutaan toimia. Ja tukihenkilöt valitsevat aina roolikseen hoitaja. Mikäli valitset vahingossa väärän roolin, niin aina pystyt tuolta uudelleen yläpalkista painamaan vaihda roolia ja valitsemaan uudelleen hoitaja. Ja täältä yläpalkista löytyy myös ohjeet, josta löytyy kaikki ohjeet liittyen Oima-palveluun. Ja seuraavaksi verokorteista. Verohallinnon tiedoista täytyy olla voimassa nimenomaisesti työkorvausverokortti, eli ansiotuloa varten hankittu verokortti ei kelpaa Oimaan. Oima hakee sopimuksen mukaista verokorttia Verohallinnon järjestelmästä, mikäli työkorvausverokortti on voimassa. Eli mikäli sellaista ei ole, niin se tulee hakea verottajalta. Eli tukihenkilön ei tosiaan tarvitse toimittaa verokorttia mihinkään, vaan jos sellainen on voimassa, niin Oima hakee sen suoraan verottajalta. Oimassa näet itselläsi tällä hetkellä voimassa olevan veroprosentin hoitopäivät näkymästä. Tarkempia ohjeita verotukseen löydät osoitteesta vero.fi tai soittamalla verottajan palvelunumeroon tai asioimalla verotoimistossa. Sitten mä tässä vaiheessa kiitän ja annan puheenvuoron Anna-Kaisa Sistoselle. Kiitos Jen ja terve vaan kaikille minunkin puolesta. Mä olen Sistosen Anna-Kaisa ja minä näytän nyt, että miten te tukihenkilöt pääsette tekemään kirjauksia tuonne Oimaan, eli kirjaamaan omia palkkioita, kulukorvauksia ja sitten laittamaan noista kulukorvauksista kuitteja palveluun. Ja näytän samalla myös, että mitä kaikkea muuta tuolta meidän palvelusta löytyy. Hetki pieni, otan tuosta jaon päälle, niin pääsen esittämään tuolla meidän demoympäristössä. Täältä, näin. Eli olemme nyt täällä demoympäristössä. Tämä on kuvitteellinen ympäristö, tämmöinen Ankkalinna-ympäristö, ja toimin täällä nyt tällaisena kuvitteellisena tukihenkilönä nimeltä Edi Hanhi. Eli kun tukihenkilö on kirjautunut Oima-palveluun, niin etusivu näyttää tältä. Ja käydään ensin läpi, että mitä kaikkea tietoa täältä Oimasta löytyy ja mitä kaikkea tietoa te voitte täällä itse muokata. Ja mikä on sellaista tietoa, mitä sitten pitää hyvinvointialueelle ilmoittaa. Ja sen jälkeen näytän teille nuo kirjaukset, että miten niitä pääsee tekemään. Lähdetään liikkeelle täältä oikeasta yläkulmasta. Täällä lukee teidän oma nimi ja täältä klikkaamalla avautuu alasvetovalikko. Täältä voi kirjautua ulos, mutta täältä löytyy myös teidän omat tiedot. Käydään katsomassa niitä. Tässä näkyy aina teidän perustiedot. Niin kun kirjaudutte ensimmäistä kertaa Oimaan ja teette tänne tunnukset, niin käykää tarkistamassa täältä, että teidän perustiedot on täällä oikein. Mikäli te huomaatte näissä teidän perustiedoissa virheitä, niin olkaa yhteydessä hyvinvointialueeseen. He pystyvät teidän puolesta nimittäin korjaamaan nuo perustiedot, eli te ette pysty tällä hetkellä itse näitä tietoja muokkaamaan, mutta hyvinvointialueen työntekijät pystyvät sen teidän puolesta tekemään. Täällä vasemmalla valikossa löytyy tämmöisiä erilaisia vaihtoehtoja. Täältä te pääsette vaihtamaan teidän Oima-palvelun salasanan halutessanne. Täältä te pystytte myös vaihtamaan teidän Oima-palvelun käyttäjätunnuksen, ja käyttäjätunnuksenahan on se teidän sähköpostiosoite, jonka olette siinä tunnusten luonnin yhteydessä syöttänyt tuonne meidän palveluun. Mikäli te haluatte käyttää Oimaa jollakin toisella kielellä kuin suomen kielellä, niin täältä te pääsette vaihtamaan asiointikielen esimerkiksi englanniksi tai ruotsin kielelle. Englanninkielinen palvelu on käytettävissä tuossa huhtikuun puolenvälin paikkeilla. Tällä hetkellä palvelu toimii suomeksi ja ruotsiksi. Mikäli teillä on aikaisemmin ollut Oima-palvelu jo käytössä tai olette toimineet täällä Oimassa jossakin muussa roolissa ja ette ole ottaneet vielä Visma Connect-kirjautumista käyttöön, niin te pystytte täältä ottamaan sen teille käyttöön.
Hypätään takaisin tänne etusivulle. Täällä oikealla yläkulmassa teidän nimen vierestä löytyy tämä Vaihda roolia -painike. Mikäli te olisitte menneet vahingossa jonnekin toiseen rooliin, esimerkiksi työntekijän tai työnantajan rooliin, niin täältä te pääsette takaisin tänne hoitajan rooliin, eli tukihenkilöt toimii aina täällä hoitajan roolissa. Täällä oikealla yläkulmassa on myös tällainen ohjelaatikko, jota klikkaamalla voi selata OIMAn käyttöohjeita tai hakea tiettyjä ohjeita, eli miten esimerkiksi voisi kirjata noita tukihenkilön palkkioita. Tässä OIMAn vasemmalla ylhäällä löytyy tällaiset valikot. Täällä on etusivu, jossa me nyt olemme. Sitten täältä löytyy sopimukset -välilehti. Täällä näkyy kaikki teidän voimassa olevat sopimukset tässä voimassa olevien välilehdellä. Sen lisäksi täällä voi olla keskeneräisiä sopimuksia. Keskeneräiset tarkoittaa sellaisia sähköisesti allekirjoitettavia uusia toimeksianto- tai palkkiosopimuksia, joissa vielä jommankumman joko teidän allekirjoitus uupuu tai sitten hyvinvointialueen edustajan allekirjoitus odottaa. Sen lisäksi täältä löytyy myös päättyneiden toimeksianto- ja palkkiosopimusten listaus. Tässä voimassa olevien kansiossa näemme nyt, että tällä kyseisellä tukihenkilöllä on yksi tukihenkilön toimeksiantosopimus täällä OIMassa. Täältä löytyy täältä palvelusta myös palkkiot -välilehti. Kaikki OIMAn kautta maksetut palkkiolaskelmat löytyvät sitten jatkossa täältä välilehdeltä ihan listattuna. Sen lisäksi täältä löytyy raportit -välilehti, eli mikäli teillä olisi sellainen toimeksiantosopimus, jonka kautta ilmoitatte esimerkiksi kilometrikorvauksia, niin täältä pystyy sitten semmoisen raportin verottajalle lataamaan, jossa voi noita kilometreistä tulevia verovähennyksiä ilmoittaa. Mennään takaisin tänne sopimukset -välilehdelle ja käydään tarkastelemassa tätä yhtä voimassa olevaa sopimusta. Tästä pääsee tästä sinisestä linkistä tuonne sopimuksen tietoihin. Klikataan sitä. Ja tässä ensimmäisellä sivulla näkyy aina tämä sopimuksen yhteenveto. Täällä teillä näkyy tällaisia sopimuksen esiasetuskysymyksiä. Älkää välittäkö tästä meidän demoympäristössä. Täällä on hieman erilaisia kuin teidän tuolla aidossa Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ympäristössä. Mutta sopimuksen esiasetukset näkyvät. Sen lisäksi näkyy osapuolet, joista toinen on aina te itse ja toinen on sitten Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue. Sen lisäksi näkyy voimassaoloajat ja sitten palkkionmaksuaika tuohon tukihenkilösopimukseen liittyen. Ja kohdassa muuta sovittua on sitten kerrattu tämä tuettava henkilö, ketä te mahdollisesti tapaatte. Sitten palkkio, paljonko teillä se on se tuntipalkkio, kulukorvaus, millaisilla säännöillä sitä sitten maksetaan teille ja kuuluuko sitten matkakorvaukset tai onko jotain muuta sovittua tuohon teidän sopimukseen liittyen. Eli OIMasta löytyy ne teidän varsinaiset tukihenkilösopimukset, niin ne tekniset tiedot löytyy täältä meidän palvelusta sitten sen jälkeen, kun hyvinvointialueen työntekijät ovat ne tänne käyneet kirjaamassa. Tällä hetkellä ei välttämättä löydy vielä kaikille tukihenkilöille teidän sopimuksia, mutta ei kannata huolestua. Niiden pitäisi löytyä palvelusta viimeistään tuossa kuun loppuvaiheilla. Täällä on sopimuksen vasemmassa valikossa löytyy tämmöinen dokumentit-kohta, mikäli täällä olisi jotakin liitteitä liitettynä tuohon teidän sopimukseen liittyen. Ja täältä löytyy myös tämän kyseisen sopimuksen kautta maksetut palkkiolaskelmat aina tarkasteltaviksi. Kaikki palkkiolaskelmat, jotka OIMAn kautta maksetaan, niin näkyy aina teille täällä OIMassa, mikäli ei ole sitten mitään muuta palkkiolaskelman toimitustapaa teille valittu. Täältä sinisen linkin kautta pääsee avaamaan tämän palkkiolaskelman ja sitä voi sitten tarkastella. Eli täällä löytyy tämmöiset perusmuotoiset tiedot palkkiolaskelmasta, eli hoitojakso, palkkionmaksupäivä. Tukihenkilöillä tosiaan palkkionmaksupäivä, eli näitä huhtikuussa tehtyjä tukihenkilötapaamisia, niin ne maksetaan silloin toukokuun viimeisenä päivänä. Ja ne ilmoitukset tulisi tosiaan tänne OIMaan tehdä viimeistään toukokuun 3. päivään mennessä, niin silloin ne huhtikuun tapahtumat saadaan silloin toukokuun lopussa maksuun. Täällä näkyy myös teillä käytössä olevat veroprosentit
ja tietysti palkkiolajit, että mitä ollaan teille maksettu ja näistä summat ja tietysti nuo ennakkopidätykset ja muut niistä poistettuna. Sen lisäksi myös palkkiosuuruudet kyseisellä palkkiolaskelmalla ja sitten vuoden alusta laskettuna. Mennäänpä takaisin tuonne etusivulle. Teillä voi olla useampia kuin yksi tukihenkilön sopimus. Ne olisi kaikki tässä etusivulla listattuna. Ja aina kun käytte tekemässä kirjauksia jonkun sopimuksen taakse, niin te pääsette tästä vasemmalta sinisen linkin kautta sen kyseisen sopimuksen taakse tekemään kirjauksia. Täältä sinisen linkin kautta toimeksiantosopimukseen, niin täältä te pääsette katsomaan, että ketä tämä kyseinen sopimus koskee. Ja nyt tällä kyseisellä tukihenkilöllä tämä koskee tämmöistä Ankka-Aatos tuettavaa henkilöä. Ja täältä ylhäältä pääsee tosiaan takaisin tuonne hoitopäiviin. Tässä vasemmalla ylhäällä on tällainen verokortin tiedot. Sitä klikkaamalla tähän avautuu tämmöinen ponnahdusikkuna, missä näkyy teidän käytössä oleva veroprosentti. Mä en tiedä, näkyykö ponnahdusikkuna. Näytät siinä peukkua, jos se näkyy. Hyvä. Näin aina täällä Teamsissa välttämättä kaikki ponnahdusikkunat tule tähän esitykseen, mutta tosiaan tätä sinistä linkkiä klikkaamalla niin saatte tuohon sen teidän työkorvausverokortin tiedon näkyviin. Tässä keskellä löytyy hoitojaksot-valikko ja täältä kun klikkaa, niin avautuu alasvetovalikko. Täältä pääsee tarkastelemaan aikaisempia jaksoja, sellaisia jaksoja, jotka on Oivan kautta maksettu. Sitten tietysti sitä nykyistä kuluvaa jaksoa ja sitten voi tehdä kirjauksia myös tulevaisuuden jaksoille. Tässä oikealla ylhäällä on tämä vahvista-painike, eli sen jälkeen kun kaikki kirjaukset tänne kyseiselle huhtikuun jaksolle on tehty, niin sitten klikataan tätä vahvista-painiketta. Mutta lähdetään kirjaamaan nytten tukihenkilön palkkio tänne jaksolle. Ja se tapahtuu täältä hoitojakson lisätoiminnot napin takaa. Klikataan sitä. Täältä avautuu alasvetovalikko ja täällä on sellainen vaihtoehto valittavaksi kuin tukihenkilön palkkio. Ja tähän avautuu tällainen lisäkorvauksen tiedot kohta, johon päästään syöttämään sitten tätä palkkiota. Ja kuvitellaan tilanne, että ollaan 5 tuntia oltu, tämä on tosiaan täysin kuvitteellinen, 5 tuntia ollaan nähty sitä tuettavaa henkilöä ja meidän sopimukselle oli kirjattu se meidän tuntipalkkio, joka oli 11,39 €. Tapasin tuettavaa 4.4. 5 tuntia. Kirjoitin tuohon kuvaukseen ja täältä alhaalta kun painan tallenna, niin näin tähän minun jaksolle tuli tällainen palkkiomäärä, jossa on tosiaan 5 tuntia ja tuntipalkka on tuo 11,39 € ja summa tosiaan sitten tästä tulisi maksuun tuo 56,95 €. Totta kai tästä tehdään sitten, pidätetään veroennakot ja muut. Miten tänne kirjattaisiin sitten kulukorvaus? Niin se tapahtuu myös täältä hoitojakson lisätoiminnot napin kautta. Klikataan täältä. Täältä avautuu alasvetovalikko, josta voidaan valita tukihenkilön kulukorvaus, tällainen tulolaji tänne. Täältä määräksi voi laittaa 1 kappale ja sitten se tukihenkilön kulukorvaus, mikä ollaan laittamassa teille maksuun tai mitä te olette hakemassa, niin tänne voidaan sitten kirjoittaa kuvaus tästä kulukorvauksesta. Ja tämä kyseinen kulukorvaus olisi nyt kulukorvaus ratsastustunnista. Ollaan vietetty tuollainen ratsastustunti tuettavan henkilön kanssa. Tuosta painetaan, nyt mä laitoin sinne. Kuten huomaatte, niin mun teksti ja mun summa tässä ei nyt täsmää, toinen meni väärin, niin täältä me päästäänkin muokkaamaan tätä kulukorvausta ja korjataan tuonne tekstiin, niin sitten ei hyvinvointialue ihmettele, että kumpikohan noista on oikein. Painetaan tuosta, että tallenna. Ja täältä me ollaan ilmoitettu nyt kulukorvauslaji ratsastustunnista. Me voitaisiin ilmoittaa täältä myös toinen kulukorvaus, joka olisi joku eri. Totta kai ne voi myös laittaa tuohon samaan.
Tai sitten täältä voisi ilmoittaa jonkun toisena päivänä tapahtuneen tukihenkilön tuntipalkkion, jos haluaisi laittaa eri päivämäärällä sieltä. Avaamalla ihan tuommoisen uuden tai sitten muokkaamalla näitä nykyisiä tuntimäärää tai sitten kulukorvauksen yhteissummaa. Tästä kulukorvauksesta tulisi liittää tänne myös kuitti, ja se tapahtuu täältä lisää dokumenttipainikkeen takaa. Klikataan sitä, ja täältä avautuu tällainen paikka, mihin sen kuitin voi syöttää. Noin. Tähän avautuu teillä kategoriat, ja ne on teidän aidossa ympäristössä hieman erinäköiset, niin valitkaa sieltä oikea kategoria. Näin. Klikkaamalla tätä mintun vihreää laatikkoa, niin te voitte ladata tänne teidän tietokoneelta sen tiedoston, eli kuvan tai PDF-version siitä kuitista tai muusta dokumentista, minkä haluatte tänne palveluun tallentaa. Ja sitten painetaan täältä alhaalta sinistä tallenna-painiketta. Ja näin. Tämä dokumentit-nappi muuttui tällaiseksi mintun vihreäksi. Sitä kun klikkaa, niin täältä pääsee näkemään, että mitäs tänne onkaan tullut tallennettua tänne hoitojaksolle. Ja sitten täältä voisi itselleen ladata tämän kuitin myös myöhemmin, jos haluaa niitä joskus itsekin tarkastella. Tai jos tässä vaiheessa huomaa, että tuli vahingossa liitettyä ihan väärä kuva tänne palveluun, niin täältä sen pääsee myös sitten poistamaan. Näitä palkkioita ja kulukorvauksia, mikäli huomaatte, että olette tehnyt virheellisen syötön, niin pystyy tosiaan tuosta punaisesta poista-napista poistamaan. Ja sitten voi täältä hoitojakson lisätoiminnoista syöttää uudestaan myös noita tietoja. Tässä lisäkorvaukset kohdan yläpuolella on tällainen kenttä kuin hoitojakson huomautukset. Tämä on sellainen viestikenttä, jossa te voitte kertoa hyvinvointialueelle vaikka edelliseen hoitojaksoon liittyviä asioita. Esimerkiksi, että minulla oli maaliskuussa yksi tapaaminen, jonka kesto oli 3 tuntia. Sitten voi laittaa tänne vaikka sen päivämäärän, että milloin se oli. Ja täältä sinisen tallenna huomautuspainikkeen takaa te voitte tallentaa tämän teidän kommentin, ja tämä teidän kommentti nousee tuonne hyvinvointialueen työntekijälle sitten tarkastettavaksi ja luettavaksi, ja kun he ovat sen lukeneet, niin he siihen laittaa sen kuitatuksi, että se on luettu. Ja tässä näkyykin, että milloin te olette sitten tämän tänne tallentaneet. Ja kun te tällaisen kommentin tänne jätätte, niin hyvinvointialueen työntekijät pystyy sitten teidän puolesta käymään sinne jo aiemmin maaliskuun jaksolle, joka on jo teille maksettu, niin sen kautta maksamassa teille sitten tuon puuttuvan palkkion osan. Koska maaliskuu on teille jo aikaisemmin mennyt maksuun, niin te ette valitettavasti itse pääse sinne tässä vaiheessa enää sitten tekemään noita takautuvia kirjauksia. Ja tämän lisäksi hyvinvointialueen pyyntö on ollut nyt, että mikäli teillä on käytössä joku sähköpostiosoite, niin kirjoittaisitte sen tähän hoitojakson huomautukset kenttään. Niin he pystyvät tämän teidän sähköpostiosoitteen tuonne teidän tietojen taakse viemään. Tuolta vielä painetaan tuolta tallenna huomautuspainiketta. Mikäli huomaisitte tässä vaiheessa, että teillä pitää muokata tätä teidän kommenttia tai poistaa kokonaan, niin te pystytte sen vielä tekemään, mutta sitten sen jälkeen, kun hyvinvointialue on sen kuitannut luetuksi, niin sitten sitä ei pääse enää muokkaamaan tai poistamaan. Ja nyt, jos todetaan, että täällä kyseisellä huhtikuun jaksolla on kaikki tapahtumat ilmoitettu niin kuin on pyydetty, niin täältä oikealta ylhäältä painetaan tätä vahvista painiketta. Tästä varoitustekstistä ei kannata välittää. Palkkajaksolla ei ole lainkaan merkintöjä, olet vahvistamassa jaksoa tyhjänä. Huomio, että tämä yhteenveto ei toistaiseksi koske mahdollisia lisäkorvauksia, niin tämä tarkoittaa sitä, että meillä esimerkiksi omaishoitajilla ja perhehoitajilla näkyy täällä näkymässä sellainen kalenterinäkymä, joka tähän tekisi sellaisen yhteenvedon, mutta koska nämä teidän palkkiot ja kulukorvaukset ilmoitetaan aina noilla lisäkorvauksilla, niin tämä virheilmoitus tarkoittaa vain sitä, että teillä kyllä nuo
lisäkorvauksien kautta ilmoitetut palkkiot ja kulukorvaukset, niin ne tulisivat sitten maksuun, kun ne on teidän puolesta tarkastettu. Eli täältä voi painaa tätä vahvista hoitojaksopainiketta. Ja mikäli te tässä vaiheessa huomaisitte, että tuonne jäi joku virhe, niin tämän palauta muokattavaksi napin avulla te pystytte vielä palauttamaan tämän kyseisen jakson sitten vielä avoin tilaan ja tekemään tänne lisäyksiä tai muokkauksia. Täällä näkyykin näitä hoitojaksoja tällaisissa erilaisissa tiloissa. Tämä hyväksytty tarkoittaa sitä, että sen on hyvinvointialueelta jo tarkastettu ja mahdollisesti teille maksuun siirretty. Sitten tämä hoitaja hyväksynyt tarkoittaa sitä, että te olette itse käynyt sen täältä vahvistamassa. Ja täällä sitten avoimet jaksot on sellaisia, että kumpikaan ette te eikä hyvinvointialueen työntekijä ole käynyt siellä vielä tekemässä vahvistusta. Mikäli te unohtaisitte vahvistaa tämän teidän jakson, mutta te olette tänne kuitenkin näitä lisäkorvauksia ja kommentteja käynyt syöttämässä, niin se ei ole vaarallista, eli se vahvistaminen voidaan kyllä tehdä teidän puolesta. Mutta aina mikäli te vahvistatte sen jakson, niin siitä lähtee viesti sinne hyvinvointialueelle, että sitä teidän jaksoa voi alkaa tarkastamaan. Että te olette kaikki merkin tänne sinne jaksolle antaneet. Tällä tavalla, eli kertauksena vielä täältä etusivulta pääsette tästä vasemmalta alhaalta sinisen linkin kautta aina teidän sopimukselle. Ja täällä sitten tosiaan hoitojakson lisätoiminnot napin kautta pääsette syöttämään tukihenkilön palkkioita ja tukihenkilöiden kulukorvauksia. Hypätään tuonne kirjalliseen materiaaliin tässä vaiheessa. Eli mitä kaikkea pitikään muistaa? Tukihenkilöiden palkkiot maksetaan hoitojaksoa seuraavan kuun viimeisenä arkipäivänä, eli huhtikuun tapahtumat maksetaan toukokuun viimeisenä päivänä. Hyvinvointialueen linjaus on, että kaikki hoitojakson kirjaukset tulee tehdä viimeistään hoitojaksoa seuraavan kuun 3. päivään mennessä, eli nyt huhtikuun jakson kirjaukset tulisi tehdä viimeistään silloin toukokuun 3. päivään mennessä, niin silloin ne ehtii teille maksuun silloin toukokuun viimeisenä päivänä. Ja mitä tuonne jaksolle tulee kirjata, niin palkkiot ja kulukorvaukset tuolla näköjään on kirjoitusvirhe, siellä lukee, että pakkiot. Minä korjaan sen tähän materiaaliin ennen kuin toimitan sen teille tai tuonne hyvinvointialueelle. Sitten kuitit noista kulukorvattavista asioista. Hoitojakson huomautukset, jos sellaisia on, ja nyt tosiaan ensimmäisten kirjautumisten yhteydessä toivottiin, että ilmoittaisitte sen teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen sinne hoitojakson huomautukset kenttään, niin hyvinvointialueen työntekijät voi käydä sen teidän tietoihin sitten laittamassa. Ja tosiaan teidän palkkiomaksu perustuu näihin toteutuneisiin ja ilmoitettuihin tapahtumiin, eli mikäli siellä hoitojaksolla ei ole mitään merkintöjä ja ette ole millään muulla tavalla sitä tietoa tuonne hyvinvointialueelle toimittaneet, niin silloin teillä ei nouse myöskään noita palkkioita luonnollisestikaan maksuun. Ja jos siellä ruudun takana nyt on henkilöitä, jotka eivät käytä mitään sähköisiä järjestelmiä, eli jos teillä ei vaikka ole sähköpostia tai ei ole verkkopankkitunnuksia, jolla voisitte tehdä tuota vahvaa tunnistautumista, eli ette pysty oimaan tekemään omia tunnuksia, niin ei hätää, te voitte toimittaa ihan samalla tavalla kuin ennenkin olette toimittaneet noita tietoja hyvinvointialueelle. Eli jos olette tottuneet asioimaan puhelimitse tai ihan paikan päällä asioimalla, niin pystytte jatkamaan samaan tapaan. Ja noudattakaa aina hyvinvointialueen ohjeistuksia, kun teette näitä kirjauksia. Eli tässä koulutuksessa ollaan näytetty teknisesti, miten nuo kirjaukset tehdään, mutta noudattakaa aina tosiaan hyvinvointialueen kirjauksia liittyen teidän palkkioihin ja tapaamismääriin ja kulukorvauksiin ja muihin. Ja vielä muistutuksena, eli koska te olette tukihenkilöitä, niin verottajan ohjeistuksen mukaan teillä tulee olla työkorvausverokortti voimassa teidän verottajan tiedoissa. Teidän ei tarvitse sitä verokorttia toimittaa meille Oimalle eikä hyvinvointialueelle, vaan me saadaan sieltä sähköistä rajapintaa pitkin se teidän verokortti meille tänne Oimaan näkyville. Vielä kertauksena muut ohjeet meidän palveluun. Eli kun olette kirjautuneena palveluun, niin oikeassa yläkulmassa löytyy tämmöinen kysymysmerkki pallura, jonka kautta voi hakea meidän teknisiä käyttöohjeita, eli miten vaikka tehdä kirjauksia tuonne meidän palveluun. Ja jos ette ole kirjautuneena palveluun, niin meillä on tämmöinen ihan yleinen internetsivusto kuin ophtuki.oima.fi.
täällä on kohta ratkaisut, jonka takaa löytyy paljon ohjeita omais- ja perhehoitajille sekä muille palkkion saajille, eli teille tukihenkilöille muun muassa. Täältä kirjallisen materiaalin lopusta löytyy Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen vammaispalveluiden yhteystietoja. Nämä on samat yhteystiedot, mitkä löytyy hyvinvointialueen nettisivuilta. Eli mikäli teillä tulee mitä tahansa kysyttävää Oima-palveluun liittyen, teidän tukihenkilösopimukseen liittyen tai teidän omiin perustietoihin, mitkä tuolla palvelussa on, niin olkaa yhteydessä hyvinvointialueeseen. Jos siellä on jotakin puutteita tai korjattavaa, niin he pystyvät tekemään sen teidän puolesta. Tämä kirjallinen materiaali tulee tosiaan näkyville tuonne hyvinvointialueen nettisivuille. Se löytyy sieltä samasta paikasta, mistä löytyy linkki tähän koulutukseen. Eli jos menette Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen nettisivuille ja kirjoitatte hakukenttään Oima, niin ne pystytte sieltä tämän kirjallisen materiaalin löytämään. Ja tässä kirjallisessa materiaalissa on tosiaan kaikki nämä samat asiat, mitkä olen nyt kertonut ja näyttänyt demossa, ja mitkä Jin tuossa koulutuksen alussa kertoi, niin on ihan tekstein ja kuvin kerrottuna. Myös tämä video löytyy tuolta Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen nettisivuilta jatkossa, jos haluatte vielä palata tähän koulutukseen. Tässäpä oikeastaan tämä koulutusosio. Minä kiitän oikein paljon, että pääsitte osallistumaan tänne koulutukseen ja suosittelen kovasti, että otatte Oiman käyttöön ja ilmoitatte sitä kautta noita teidän tukihenkilösopimukseen liittyviä asioita, niin säästetään siinä hyvinvointialueiden työaikaa sitten muihin tärkeämpiin asiakastyöhön teidän kanssa. Siellä ei ole mitään sellaista, mitä pystyisitte tekemään, mitä ei pystyttäisi teidän puolesta sitten korjaamaan. Eli mikäli vahingossa ilmoitatte jotakin virheellistä, niin kaikki pystytään kuitenkin korjaamaan jälkikäteen ihan sinne tulorekisteriin saakka. Eli ette pysty mitään peruuttamatonta virhettä tuolla Oima-palvelussa tekemään. Minä kiitän oikein paljon ja toivotan kaikille oikein mukavaa torstai-iltaa. Kiitos.